Mä oon Elisa, mä oon 26-vuotias, 3. vuosikurssin valokuvausopiskelija Lahdesta ja mä harrastan larppausta ja historian elävöittämistä. Sana larp tulee sanoista live action role play, eli se on tietynlaista roolipelaamista, jossa ihmiset pelaa itse näitä hahmojaan. Ja se prosessi menee niin, että on pelinjohtajia, jotka luo tietyn maailman tai käyttää jotain olemassa olevaa, kuten vaikka Harry Potter tai Lord of the Rings tai mitä näitä nyt löytyy. Peli pidetään yleensä, no esimerkiksi täällä on larpattu monta kertaa ja on myös sitten leirikeskuksia ja kaikennäköisiä eri tiloja, missä näitä voi järjestää. Yleensä jotenkin larpin viitekehykseen sopivia. Larppaamisella mä uskon, että pystyy myös vaikuttaa yhteiskunnallisesti. Et esimerkiksi viime kesänä järjestettiin semmoinen larppi nimeltä Halat Hisar. Sen mä tiedän siitä, että se kertoo, tai siellä pelataan sitä tilannetta, mikä Israelissa tällä hetkellä on juutalaisten ja palestiinalaisten välillä, mutta se on sijoitettu Suomeen. Ja mä oon kuullut, että monille tää on ollut tosi silmiä avaava peli, että on oppinut jotain ihan uutta. Ja tämmöisiä pelejä järjestetään varmaan enemmänkin, useamminkin jatkossa, missä tavallaan asetetaan ihmiset johonkin tämmöisiin tilanteisiin, että pystyy vähän ymmärtämään ehkä eri tilanteissa olevia kansakuntia ja ihmisiä. Mä haluaisin nähdä, että täällä ihmiset olis unohtaneet nämä niin kun, tämmöiset typerät riidat siitä, että kuka tänne kuuluu ja kuka ei. Ja, että pystyttäisiin vähän ymmärtämään enemmän toisiimme. Ja että päättävä taho tajuaisi sen, mikä tässä kaikessa olisi tärkeää. Eli ei se, että leikataan kaikesta, vaan osataisiin investoida oikeisiin kohtiin, jotta me pystyttäisiin joskus pääsee veloista eroon ja kasvamaan taas yhteiskuntana semmoiseksi kuin Suomen kuuluisi.